Kerro rikki. Kattoutta palanen. Kätti palanen. No pistä siihen. Liimata lehteä pois, niin sitten tehdään sarassuja. Liimaikkuna. Ikkunata ei voi syödä, kun se on tällä. Kyllä se voi syödä, se on liimatta. Mitä? Syö se. Eikö sitä voi syödä? Seinä rikki. Ovi rikki. Seinät rikki. Joskus jo melkein rikki ja tämä on porattu melkein. No niin hyvä, nyt lopetetaan. Nyt annatte olla ja syödään sitä väliin siitä. Minä syön kattoa. Ja minä. Hei, sama pala aina haukataan sitä. Kohteen hintaa, että se on suorasähkö tai sitten on vesikiertoinen lattia, jos maalla